Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And this is again Wednesday, so we have this meditation. We are working and starting the triangle work. Ja nyt on jälleen kerran keskiviikko ja työskentelemme kolmiotyöskentelyn hyväksi ja mietiskelemme, opiskelemme sitä. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. So we will start right away our meditation. Aloitamme mietiskelymme välittömästi by recognizing that we had the full moon, and still we can sense the energies of the full moon. There is there are different kinds of approaches to full moon: 3 days, 5 days, and 7 days. So if we think about the 7 days approach, so then we still can contemplate the idea of the full moon. On olemassa erilaisia lähestymisiä täyttä kuuta kohti 3, 5 ja 7 päivän lähestyminen, ja voimme siitä huolimatta palata tuohon täyteen kuuhun ja pyrkiä tunnistamaan energiat. And we try to really again and still recognize the work of the hierarchy, ja pyrimme tunnistamaan hierarkian työn. And triangle work is always very important whenever we have particular times, trying to approach to the energies and distribute them. Kolmiotyöskentely on erittäin tärkeää, kun ajattelemme erityisiä aikoja, kuinka pyrimme tunnistamaan energiat ja niitä lähettämään eteenpäin. And we can sound Om 3 times through our lower wiggle. Voimme lausua 3 Om alemman käyttövälineemme kautta. And breathe at the same time white light. Ja myöskin samalla hengittää valkoista valoa. And then let us create the triangle of light. Luokaamme nyt valon kolmio. Closing our eyes and linking up with the soul. Sulkien silmät ja virittäytyen ylös sieluun. And also with Master DK ja myöskin Mestari DK:n kanssa. So this triangle of light is formed by your soul, your head center, and with Master DK. Ja tämä kolmio muodostuu sielusi, pääkeskuksesi ja Mestari DK:n kanssa. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness ja kiinnitä tämä kolmio vakaasti tietoisuuteesi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla.
Now see it as a solid triangle of light. Näe nyt se täysinäisenä valonkolmiona. Visualizing the base of the triangle on the mental plane. Visualisoiden kolmion kanta mentaalitasolle. And its lower point or apex touching the top of your head. Ja sen alempi piste eli kolmion kärki koskettaen päälakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of light. Näe nyt kolmion kautta laskeutuva valon virtaus. Light orange in color with goldish flavor. Vaalean oranssin väriltä, jossa on kultaista hohdetta. See it flooding your whole body ja näe sen täyttämään koko kehosi. Now when you have been visualizing it as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa kuten kylpiset meren vesissä. And see it permeating every part of your physical equipment. Ja näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. And let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä pitäisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of the Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänen käsiinsä. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi.
The blessings of the gold of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after we have reached a poised stage, kun olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, let us hold our consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ylläpitäkäämme tietoisuuttamme vakaasti mielissämme, eikä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi, joka on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Let us now focus on our own triangle or triangles. Keskittäytykäämme nyt omaan tai omiin kolmioihimme. Let us start with the premise that energy follows thought. Ja aloitamme perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Call now upon your triangle group members by name with love. Ja kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. We keep about 3 minutes silence to sound the name silently or aloud. Ja pidämme nyt 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Let us now visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoikaamme rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee kolmioiden jäsenten välillä. And we feel the energy of love and goodwill, how it is changing the square-like etheric field. Ja tunnemme tämän rakkauden ja hyvän tahdon energian, joka muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. And we strongly can recognize the difference when this energy of love and goodwill is affecting the environment and the aura. Tunnistakaamme nyt selkeästi silloin, kun tuo rakkaus ja hyvän tahto vaikuttavat ympäristössä ja sen aurassa. And now we can visualize the flow of spiritual light. Recognize the quality of it. Ja nyt visualisoimme henkisen valon virtauksen. Tunnista sen laatu. And again passing between the members of the triangles. Ja jälleen kerran kulkien kolmion jäsenten välillä. We recognize the nature of illumination. Huomioimme valaistumisen luonteen. How it brings again light into the substance, kuinka se tuo valoa substanssiin, into the square-like etheric field, neliömäiseen eteeriseen kenttään. We recognize how the triangles become every time etherically more living when we contact with our triangle members. Huomioimme, kuinka kolmiomme tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otamme yhteyden kolmion jäseniimme. In your mind, link now your triangles with the global network of golden triangles. Ja yhdistä mielessäsi nyt kolmiosi kansainväliseen globaaliseen verkostoon. And we know that this network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Tiedostamme, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. And again we know that in the times of emergency, the triangles can be used by the three Buddhas of activity, and they can energize it for the protective purposes. Tiedostamme, että hätätilan vallitessa aktiivisuuden buddhat pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And you can contemplate upon that, what does it mean in your triangle work. Voit pohdiskella tuota, mitä se tarkoittaa omassa kolmiotyöskentelyssäsi. And now let us form a triangle between your triangles with the global network, and then with the three Buddhas of activity in Shambhala. Luon nyt
kolmio ja elävä yhteys omien kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa. And because the triangle work is about the science of invocation, ja koska kolmiotyöskentely on ja kuuluu invokaatioiden tieteisiin, let us now sound great invocation with deep understanding and understanding that what we are doing in this great invocation. Ja siksi lausukaamme suuri invokaatio todellakin tietoisesti ja ymmärtäkäämme, miksi me käytämme tätä suurta invokaatiota.
We see the network of golden triangles covering the entire planet. Näemme kultaisten kolmioiden verkoston kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren ja elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämän ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet. And by the very force of its interior life, eventually externalize itself. Ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmentymään ulkoisella tasolla. We visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth, transmuting into triangles. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa, muuntaen sitä kolminaiseksi. And attempt to see planet Earth as a sacred planet. Pyri näkemään maaplaneetta pyhänä planeettana. And humanity redeemed ja ihmiskunta vapautettuna. And let us say sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Sustain the circulation of love and light flowing through your triangles. Ylläpidä rakkauden ja valon virtausta kolmioittesi kautta. Also contemplate the great invocation. Myöskin pohdiskele suurta invokaatiota. We have to talk more about this great invocation. Meidän tulee puhua tuosta suuresta invokaatiosta vielä enemmän. And in coming conference in next May in Arizona, we will, when we have our conference, we have in our ceremonial workshop the theme about great invocation. Ja meillä on tulevassa konferenssissa Arizonassa teema koko suuresta invokaatiosta. So now we will wish you a beautiful evening or day. Toivotamme teille kaikille hyvää iltaa. We will
continue at 7 p.m. GMT with the Blue Rose, meditating again a new names of Mary. Jatkamme Sinisen ruusun ryhmän kanssa 10 Suomen aikaa mietiskellen uutta Marian nimeä. Lots of love to all of you, lots of gratitude to all of you, angels and light, and meet you soon again, either tonight or tomorrow again. Nyt kaikille paljon rakkautta, enkeleitä ja valoa, ja tapaamme joko tänä iltana tai sitten huomenna. Namaste from Finland. Namaste kaikille.